terve pitkästä aikaa ja nyt ollaan saatu tämä meitä allekirjoittaneen, eli Althin podcastille mukavasti jatkua täällä tämän aikajana useampaa pohditaan merkeissä ja nyt meillä on pitkästä aikaa oikein julkis vieras, monelle ehkä joillekin tuttu, joillekin ei, ja hän voi itse esitellä itseensä. Joo, no mä oon Arto Luukkanen, mä oon nyt tällä hetkellä toimin perussuomalaisten puoluesihteerinä olen sitten virkavapaalla Venäjän Itä-Euroopan tutkimuksen yliopistolehtori virasta Helsingin yliopistosta. Ja tein nyt tutkimustyötä Venäjästä ja semmoiset 30 vuotta. No niin, joo, se oikein, joo, ja sen takia ollaan nyt täällä, koska tuossa vähän yli 10 vuotta sitten se julkaisit kirjan nimeltään Tuntematon Valko-Venäjä. Eli nyt ei mennä itärajan toiselle puolelle, vaan mennään vähän pikkasen etelämpään päin. Ja kyseessä on valtio, joka on varsinkin viimeiset 2 vuotta melkoisen paljon esillä maailman uutisotsikoissa. Ja tällä kertaa me sitten käsitellään sitä, että miten tämmöinen Valko-Venäjän valtio historia olisi voinut mennä hyvinkin toisella tavalla, varsinkin edellisen vuosisadan puolella. Niin, tämä on mielenkiintoista. Se on hyvä verrata näitä erilaisia tämmöisiä reunavaltioita, Ukraina, Suomi, Valko-Venäjä, miten tämä kansallinen identiteetti kehittyy näissä maissa. Ja meillä, niin kuin historiallisesti, historian puolta sanot, meillä on ollut hieno, hyvä onni. Tämä ollaan pystytty kehittämään tämmöinen oma kansallinen identiteetti. Ja Venäjän imperiumi pyrki Ukraina ja erityisesti Valko-Venäjä niin kuin tallomaan alle sitä identiteettiä. Ajatuksena se, että ne itse asiassa eivät ole mitään itsenäisiä kieliä tai kulttuuria, vaan osa venäläistä isovenäläistä kulttuuria, että ainoastaan status heille annettiin Venäjän imperiumissa ennen vuotta 1917 niin hyvin raakalla kädellä kaikkia näitä erityisesti Valko-Venäjän tätä identiteettiä vainottiin. Ukrainalla taas oli hieman, sori, mulla toi puhelin tässä. Ei se mitään. Pois. Soita myöhemmin, kiva, moi. Mutta joka tapauksessa niin Suomella kävi hyvä säkä. Suomi liitettiin Venäjän imperiumi 1809, niin me saatiin oman hallinnon lisäksi, keskushallinnon lisäksi asioita, jotka erotti meidät näistä kahdesta valtiosta, erityisesti 1809, kun Suomi autonomian aikana kehittyi, niin oma raha, oma tullilaitos, oma armeija. Ja jos verrataan näihin, niin eihän niitä voi puhua samana päivänäkään. 1800-luvulla tosi Ukrainassa alkaa tämmöinen kansallinen herätys, ja samoin hyvin heikkona myös Valko-Venäjällä, mutta ei voida puhuakaan samanlaista kansakunnan nation building prosessista, kansakunnan rakentamisprosessista kuin meillä. Kyllä. Siinä tuli heti vahvaa asiaa liittyen siihen, että Valko-Venäjä ja Ukraina ja Suomi on pidetty tällaisina reunavaltioina. Ja mitä mäkin olen historiaa lukenut, niin siinä ensin maailmansotien välisen aikanahan oli tämmöistä vähän kuin reunavaltiopolitiikkaa Suomella. Eli oli vähän niin kuin katsetta sinne vähän niin kuin etelään päin, Baltian maihin ja Puolaan. Joo, meillä oli se, mutta se kuinka paljon meillä saavuttanut
sitä suosiota tai kannatusta. Mä Rudolf Holstihan oli sellainen kaveri, joka pyrki Puolan, Baltian maiden ja tämmöistä Suomen yhteistä rintamaa luomaan ikään kuin suhteessa Venäjään, mutta meillä siihen ei luotettu ja pidettiin sitä, että siellä ei ole tarpeeksi voimaa sitten ja sitten ei ole sitä poliittista halua oikeasti kulkea Suomen rinnalla suhteessa Venäjään. Ja se reunavaltiopolitiikka ikään kuin ei koskaan ottanut tulta meille. Joo, aivan. Ja nyt sitten mennään tässä, käsitellään tämän monille suomalaisille edelleen tuntemattoman Valko-Venäjän historian jossittelun kautta. Ja olen ottanut kolme tällaista historian vaihetta liittyen Valko-Venäjään, joista yksi ei tosin ihan 1900-luvulle liity, mutta se nyt ei ole tulemasta myöhemmin se. Ja ensimmäinen aihe, minkä mä nostan aikajanossa esille, on tämmöinen vaihtoehtoinen aikajana, jossa Saksan keisarikunta liittolaisineen, siis puhuttiin näistä keskusvalloista, niin olisikin Saksa ja he muut voittanutkin ensimmäisen maailmansodan. Ja mä otan tässä haltuun näytönjaon ja otan esille tällaisen tämmöistä materiaalia keskusvaltojen mahdollisista voitosta, niin puhutaan tästä. Ootas. Nyt, että asia. Kun esimerkiksi Suomen kansalaissota tai Suomen vapaussota oli siinä se menossa, niin Saksa Suomihan solmi tämmöisen valtiosopimuksen, joka oli hyvin edullinen Saksalle, jossa meistä olisi tullut tämmöinen Saksan vasalli tai suojelusvaltio, protektoraatti. Tarkoituksena oli siis Saksan keisarikunnalla tämä kansallisen itsemääräämisen oikeuden nimissä niin luoda tämmöinen Baltian tämmöinen suurherttuakunta ja sitten Ukraina olisi ollut osa tätä niin kuin Brest-Litovskin rauhassa 1918, niin siinähän Saksa nappasi iso osa, mutta tärkeintä oli, mikä siinä oli, niin että Baltian maat ja Ukraina sitten ikään kuin tämmöisenä kansallisen itsemääräämisoikeuden nimissä, niin olisivat solmineet hyvin läheiset suhteet sitten keisarilliseen Saksaan. Joo, niin katsotaan. Venäjä olisi sitten tungettu sinne, lähinnä sinne Moskovan suurruhtinaskunnan alueelle. Niin, jos mä saan muuten ottaa tästä teidän kirjasta kirjalainauksen, kun täällä sivulla 62-64 te puhutte tällaista väliotsikossa, kun Valko-Venäjän itsenäisyyspyrkimyksen nousu ja tuho, niin te kirjoititte näin silloin sivulla 62, että helmikuussa 1918 saksalaiset miehittivät Minskin. Saksan neuvottelut bolsevikkien kanssa johtivat rauhan sopimukseen, joka jakoi Valko-Venäjän naapurivaltioidensa kesken. Ensimmäisen valko-venäläisen kongressin neuvosto vastasi tähän siten, että 9. maaliskuuta 1918 se julisti perustetuksi Valko-Venäjän kansallisen tasavallan Belorusskaja Narodnaya Respublika, BNR, josta käytetään myös nimeä Valko-Venäjän demokraattinen tasavalta, siis oli suluissa. Joo, kyllä. 25.3.18 tämä kansallinen tasavalta julistettiin itsenäiseksi ja kulkevaksi valkovenäläisten etnisten rajojen mukaan. Kuitenkaan kansallista tasavaltaa ei tunnustettu ja huhtikuussa miehitysvalta kielsi sen elinten toiminnan. Kyllä. Tämä oli niin kuin jännä. Saksalaiset ei luottanut siihen paikalliseen tähän kansalliseen identiteettiin tai tähän niin kuin kansallisiin hallitsijoihin, tai eikä edes pitänyt niitä sen arvoisena, että ne ikään kuin olisi tämmöisenä marionetteina toimineet, vaan Saksa sitten siinä vaikeassa tilanteessa lähti sitten suora sotilashallinto parasta. Ongelma on nyt vaan se, että marraskuussa 1918 keisarillinen Saksa luhistuu, ja silloin saksalaisten joukkojen läsnäolo sillä alueella, niin se
joukot haluaa kotiin, ja kun ne lähtee pois, niin näissä, kaikissa näissä alueissa niin, niin tuota, puna-armeija seuraa sitten siellä kintereillä. Ja tuota, se tämmöinen kansallisen tota, identiteetti tai kansallinen olemassaolo tuhota. Ja tämä oli aika jännä. Samoin tapahtui Ukrainassa, että taas Koropatskin hallintoa ei. Se niin kuin nähtiin, että se on vaarallinen, että Saksa usko ainoastaan pistimiin ja semmoiseen hallitukseen, jota suoraan voi tuota, vallita. Ja tämä oli sen Saksan idänpolitiikan, se ekspansiivisen idänpolitiikan ongelma niin ensimmäisessä maailmansodassa kuin toisessa maailmansodassa. Ei uskottu eikä luotettu sitten näihin paikallisiin. Tämähän on tietyllä tavalla jännä ilmiö. Joo, aivan, mutta nyt mennään siihen viimeisiin vähän jossittelevaan kysymykseen, joka tässä vähän pikkasen pienet oli hidastus tänne teknisten ongelmien kanssa, näytönjaon ynnä muuten, niin kysymyksen, että mitä jos niin Saksan keisarikunta, siis, jossa siis oli no, keisari, oli valtionpäämiehenä Wilhelm II, olisikin liittolaisineen voittanut, niin mitä se on sitten Valko-Venäjälle tarkoittanut? No se olisi tarkoittanut maailmassa saksalaista sotilassaapasta ja sitä, että se alue olisi tuota niin, pidetty tämmöisenä Saksan vilja-aittana ja siellä on saksalaisia uudisasukkaita tietysti asutettu. Ja tuota, samalla tavalla kuin venäläinen itsevaltius pyrki näitä kansallisia piirteitä itkemään, niin varmasti saksalaiset olisivat taistelleet sitä vastaan siellä. Mm. Et se olisi merkinnyt semmoista Saksan Trennachtosta, semmoista sen politiikan suurta toteutumaa, koska Saksa niin kuin ensimmäisessä maailmansodassa nähtiin, niin sen suurin ongelma oli se, että se nälkä, mikä seurasi siitä, että tuota ei kauppaa voitu käydä eikä saada elintarvikkeita omalle väestölle. Se minkä takia idän politiikkaa ajateltiin, että se on niin hyvä, on just tämä elintarviketilanteen parantaminen, mutta se mikä esimerkiksi niin kuin Ukrainassa ja Valko-Venäjällä oli, että ei talonpojat halunnut antaa Saksan armeijalle niitä elintarvikkeita mitättömästä rahasta, vaan pitivät ne itselleen. Ja sitä haluttua viljatuota niin virtaa sinne Saksaan ei sitten tullutkaan. Mm. Tämä on tietysti se kertoo siitä, että Saksan armeija ei kyennyt semmoisen poliittisiin ratkaisuihin, jotka olisi ikään kuin ollut hyödyllisiä heille itselle. Näin siinä kävi. Aivan. Se jos sitten ollut, minkälainen Saksa olisi ollut, olisi silloin niin kuin, se olisi, siihen olisi kuulunut siis Puola, Valko-Venäjä, Ukraina osia, mutta ennen kaikkea tämmöisenä liittosuhteen tai tämmöisenä protektoraatteina sitten, jotka olisi niin kuin heikosti sitten naamioitu tämmöisen kansallisen itsemääräämisoikeuden tai tämmöisen kansalliseen valitettavasti. Joo, aivan, mutta jos mennään vaikka miettimään sitä, kun Suomenkin olisi sitten kuulunut vieläpä tämmöisenä kuningaskunnan muotoisena valtiona, tämmöisen Saksan etupiiriblokkien Valko-Venäjän rinnalla, kun miettii tätä teidän kirjan nimeä, että Tuntematon Valko-Venäjä, niin olisiko tuollaisessa vaihtoehtoisessa aikajanassa Valko-Venäjä voinut olla suomalaisille vähemmän tuntematon maailmankolkka? No varmasti. Siinä mielessä me oltaisiin oltu osa sitä Saksan vaikutuspiiriä. Meillä olisi ollut oma kuningas Väinö ensimmäinen ja tuota, tämähän olisi kyllä hyvin mielenkiintoinen tilanne, minkälainen Suomi sitten olisi ollut. Meillä olisi herttuat ja kreivit ja tämmöiset muut turhakkeet siellä sitten. Hyvin hauska
Nythän meillä on turhakkeita tietysti muita, niin kuin olemme havainneet. No joo, en mene Joo, no sitten mietin ylipäätään, että voisiko sitten, kun tässä teen kirjassa, joka on tämmöinen aikamoinen, melkoinen mammutti, kokoinen semmoinen, niin kuin tässä puhutte vaajalti Alko-Venäjän kulttuurista ja ennen kaikkea kieli-identiteettistä ja siihen liittyvistä asioista, niin voisiko sitten, kun monet tänäkin päivänä, monet suomalaiset ei tiedä, että Valko-Venäjällä on oma kieli, joka on selvästi kyllä erillinen kieli kuin venäjän kieli, niin, kyllä, niin olisiko kyllä sitten tällaisetkin selkeästi, selkeästi epäpoliittisetkin ulottuvuudet suomalaisille paljon tutumpia Valko-Venäjään liittyen? No ehkä olisi, mehän ollaan ensimmäisen maailmansodan jälkeen liitettiin sitten tähän läntiseen maailmaan tietysti ja pyrittiin puolueettomuuspolitiikan ja skandinavismin ja sitten kansanliiton avulla sitä pönkittämään sitä suomalaista identiteettiä ja itsemääräämisoikeutta. Mutta niin kun kävi sitten niin kuin kävi. Näin. Mutta nämä on jännä, tämä niin sanottu kontrafaktuaalinen historia, mistä te puhutte. Eli siis tämmöinen niin kuin entäpä jos. Se on jäänyt historioiksi, että monethan ei sitä siedä ollenkaan. Sano, että ei me voida puhua asioista, jotka me ei tiedetä varmasti. Me voidaan puhua faktojen pohjalta. Mutta ainahan sitä voi spekuleerata. Miksi ei? Niin, se, kyllä se näin on. Mutta kun sitten miettii sen verran, kun miettii Valko-Venäjän tilannetta, että vaikka sitten tämä Venäjä olisi sitten kuulunutkin sodan häviäjävaltioihin Ranskan ja Britannian ja muiden rinnalla, niin kaikista huolimatta Valko-Venäjä tämmöisenä Saksan keisarikunnan protektoraattina on silti kylläkin ollut kahden tuommoisen suurvallan välissä, niin kyllä se olisi kumminkin riippumatta siitä, minkälainen valtio sitten Venäjästä olisi tullut sodan jälkeen, kyllä se olisi kumminkin varmasti syntynyt jännitteitä Venäjän ja Saksan ja Saksan etupiiri blokin jäsenmaiden välille. Niin. Kyllä varmasti. Mutta tämä on niin kuin sanoin, niin vaikea mennä enempää miettimään muuta kuin se, että jos puhutaan, mikä on Suomelle sitten edullista, niin kyllähän se tämä nykyinen historia, jos puhutaan tästä, sanotaan, että me ollaan pystytty luovimaan 1900-luvun loppuun asti itsenäisenä, tai miltei itsenäisenä sitten kuitenkin liittyen EU:hun, mutta kuitenkin, että ollaan pystytty tässä selviämään tässä niin kuin idänlännen välillä, on se aikamoinen suoritus. Se on tosi hieno. Kyllä. Joo, näin se on se, joo, kyllä se näin on, että kun miettii tämänkin päivän todellisuutta, niin kyllä siinä pelkästään mennyttä vuotta 2022, niin kyllä tässä on ollut monenlaista tilannetta ollut jouduttu miettimään, kun on yli 1000 kilsaa maarajaa Venäjän kanssa. Niin, ja, mutta ne todellisuudet on ollut Suomen kohdalla aina olemassa, kun ollaan täällä vähän niin kuin no, idän ja lännen välillä, kun katsoo pelkästään satelliittikuviakin. Joo, tietenkin se on ihan selvä. Joo. No sitten mennään pikkasen, sitten mennään eteenpäin tästä kirjassa, mennään sivulle 108 ja mennään toiseen paljon, sanotaanko vielä hyvinkin suureelliseen vaihtoehtoiseen historian etenemiseen, kun täällä kirjoitatte tämän Valko-Venäjän itsenäisyyden ajan historiasta, joka nyt on aika lyhyt aikainen on ollut, hieman yli 30 vuotta vaan, niin sitten on tämmöinen väliotsikko kuin Itäinen integraatio saaka 1994-1999. Niin tässä kerrotti siitä, että jo 90-luvulla niin Valko-Venäjällä käytiin monenlaisia neuvotteluja Venäjän kanssa tällaisen integraatiosysteemin luomisesta, joka siis tarkemmin sanottuna tarkoittaa tällaista valtioliittoa. Ja siinä oli... Joo. Tämä on, tämä on jännä. 1999 Valko-Venäjän solmi valtioliiton Venäjän kanssa. Ja sitten siihen
tuli sitten 2010 Kasastan mukaan, ja tässähän Venäjällä haluttiin 2010-luvulla kovasti rakentaa sitä Eurasia unionia tai Eurasian tämmöistä yhteisöä, tai Eurasian talousyhteisön perustaa, mutta se oikein toimi. Mutta joka tapauksessa niin tämä valtioliitto on tietyllä tavalla ollut sellainen asia, jossa Venäjä on mielellä olisi halunnut, että valtioliitto pantaisi oikein toimeen kunnolla, että ei olisi enää itsenäistä Valko-Venäjä, vaan se olisi osa niin kuin Venäjää. Mutta Lukashenko taas ei halunnut, Aleksandr Lukashenko ei halunnut tulla osalta Venäjän oblastiksi. Ja tämähän on se perusongelma, missä sitten Lukashenko Batka on pystynyt sitten taistelemaan tässä välissä. Joo. No sitten mä luen täältä, mennään, otetaan taas vähän pikkasen piten tää kirjalainasta teidän teksteistä, kun mä luen täältä pienessä pätkissä vaan, että integraatio peli jatkui jälleen vuodesta 1998 lopussa. Nyt Lukashenka ja Jeltsin, siis Boris Jeltsin, Venäjän silloinen presidentti, allekirjoittivat julistuksen maiden välisestä yhdentymisestä. Deklaraatiossa Valko-Venäjän ja Venäjän todettiin yhdentymä valtioliitoksi ja ottavan käyttöön yhteisen valuutan jo seuraavan vuoden loppuun mennessä. Epäselvyys integraation todellisesta luonteesta ei kuitenkaan hälvennyt, sillä molempien maiden ilmoitettiin säilyttävän edellisen suvereniteettinsä. Ja tässä vaiheessa Lukashenka oli jo tuonut erääksi yhdentymisprojektin elementiksi presidenttipeliin. Lukashenka katsoi valtioliiton tarvitsevan erillisen päämiehen viran ja ilmoittautui itse ehdokkaaksi. Halusiko Valko-Venäjän itsevaltainen johtaja myös Kremlin avaimia ja oliko hän valmis myymään Valko-Venäjän itsenäisyydettä palkintoa vastaan? Sori myös kauheasti, mutta haluan ihan vähän jatkaa vielä. Joo. Että näitä, sivun 113 puolelle mennään tässä, että Moskovassa Lukashenkan suunnitelmia suhtauduttiin viileästi. Järjestelyn pelättiin todennäköisesti rohkaisivan Venäjän alueita ennen muuta Tatarstania vaatimaan samantyyppistä asemaa kuin Valko-Venäjä saisi. Valtarakenteisiin ja perustuslakiin kajoaminen nähtiin Kremlissä riskinä, varsinkin tilanteessa, jossa Jeltsinin kauden loppu häämötti ja seuraavan haku oli jo käynnistynyt. Lisäksi 150-miljoonaisen ja 10-miljoonaisen maan tasavertainen liittojärjestely, joka faktisesti olisi suosinut pienempää, näytti täysin epärealistiselta. Kyllä. Joo, ei Moskovassa ei haluttu Lukashenkan tulevan Venäjän presidentiksi. Ja siinä oli jo todellakin se, että Tatarstan katteli, että jaa, että heillä on tommoinen asia, miksei meilläkin. Koska se olisi niin kuin taas vahvistanut Tatarstanin asemaa äänes itsenäisenä suvereenina valtiona. Tässä oli tämä ongelma, perusongelma tässä 90-luvulla se, että Venäjä näytti hajoavan, koska siellä oli alueita, jotka pärjäs ulkomaankaupan ansiosta myymällä öljyä, kaasua ja paikallinen valta sai siitä rahoitusta. Ja jotkut alueet taas oli köyhiä, ne eli sitten kurjuudessa ja ikään kuin valtion budjetin varassa. Ja tämä eriarvostuminen, tämä differentiaatio johti siihen, että siellä oli alueita, jotka oikeasti etsi sitä, että pääsisikö tästä pois. Ja sitä sitten vauhditti se, että keskusvalta ei pystynyt maksamaan palkkoja, oli se taloudellinen epävarmuus ja suomeksi sanottuna kaaos, joka johti siihen, että Titanic-tilanteessa, että pelastautukoon ken voi. Puhuttiin tosiaan 1900-luvun lopussa siitä, viimeisenä vuosina 1998-1999, että hajoaako Venäjä. Onko se menossa kappaleiksi? Jollain lailla se näytti siltä. Ihan läheltä on päässyt seuraamaan sitä tilannetta esimerkiksi omin tasavallassa ja muuallakin. Joo, mutta sitten mä nostan vielä tämän, mikä tässä nyt kyse tässä videossa on tarkoitus puhua tätä Valko-Venäjästä nimenomaan, niin mä nostan vielä toisen tämän sivulta 113 alempaa olevan sivulta löytyvän lainauksen, joka menee myöskin seuraavan sivun puolelle.
te kirjoititte näin, että mistä Lukašenkan into valtioliiton rakentamiseen johtuu? Yksi selitteistä vastausta ei ainakaan nykyisen lähdetilanteen pohjalta voida antaa. Tutkijat ovat yleensä viitanneet useampaan tekijään. Integraatio on hyödyttänyt Valko-Venäjää taloudellisesti takaamalla halvat raaka-aineet ja avoimet markkinat. Tankkien ajaminen on edistänyt Lukašenkan kansan suosiota ja on ollut siten hyödyllinen vallassa pysymisen kannalta. Kolmas selitysmalli liittyy Lukašenkan poliittisiin ambitioihin valtioliiton ja sitä kautta myös Venäjän johdossa. Ja viimeksi mainittua näkemystä on tukenut myös Lukašenkan selvä pyrkimys rakentaa suorat suhteet Venäjän alueiden ja niiden johdon kanssa. Nämä yhteydet ovat palvelleet myös Valko-Venäjän kaupallisia etuja. Valko-venäläiset tuotteet ovat onnistuneet saavuttamaan varsin vahvan aseman Venäjän alueen. Valko-Venäjän läsnäolo. Jos sä oot käynyt Moskovassa Venäjällä, niin siellä on valko-venäläinen borssi ja sitä myyvää ja kaikki tuotettuja valko-venäläisiä elintarvikkeita, ne on siellä haluttua tavaraa ja niitä ostetaan, että siinä mielessä se on ymmärrettävä. Valko-Venäjä on pystynyt se oma maatalousetuunsa pitämään kaikki hyvässä kunnossa ja joo. Siellä on myös nämä osuustoimintatilat, jolloin on se toiminut, siinä mielessä se on tehokasta. Joo, mutta nyt mä sen viimeinkin tämän, vähän niin voisi sanoa, vähän niin komedian termein tämän aikajanan, vähän niin kuin punchlineen, että jos kuvitellaan, kun teillä sivuosta kommentoista kirjoititte näistä selitysmalleista, että Lukašenkalla oli poliittisia ambitioita valtioliiton ja sitä kautta myös Venäjän johdossa, niin suora, kun äsken te sanoitte, että kun Ysärin lopulla oli myös vahvoja pohdintoja, että hajuaako Venäjä, niin nyt lähinnäkin tämmöisen vaihtoehtoisen aikajana, että Venäjä ei hajua, vaan se katoaa Valko-Venäjän alle. Joo, se on ollut hyvin mielenkiintoista. Lukašenko olisi ottanut sen presidenttiin. Mitä siitä olisi seurannut? Ei Moskovassa sitä ei pidettiin naurettavana, että tämmöinen tulee, mutta hän ajatteli, että tämä tilanne on semmoinen, että hän voi lähteä tähän presidenttitaisteluun mukaan. Nimittäin Jeltsinin sairasteluthan tiedettiin jo hyvissä ajoin ja nämä sydänvaivat. Joo, mutta sitten lisäksi mä olen tätä aihetta itse asiassa jos mä saan jatkaa nopeasti, niin mä olen tätä aihetta itsekin käsitellyt tällä mun kanavalla. Ja siinä mä itse olen tuonut esillä siis argumentteja, että millä perusteella Lukašenka olisi voinut Ysärin lopulla niin kuin markkinoida itsensä Jeltsinin seuraajana. Ja niitä argumentteja oli, lähdetään vaikka äsken mainitsin tämän Jeltsinin terveydentilan, joka oli aika heikko silloin. Hän oli fyysisesti heikossa kunnossa, paljon presidenttinä ollessa, ja siksi hänellä oli alkoholi. Lukašenka pelasi jäkistä ja Lukašenko taas pelasi jäkkiistä, on semmoinen voimamies ja hyvässä kunnossa, niin hän halusi... Niin juuri nämä piirteet, joo. Joo, ja sitten lisäksi yksi tämmöinen piirre, mikä voisin kuvitella, millä Lukašenko olisi voinut hyvin markkinoida itsensä miljoonille Venäjän federaation asukkaille, että alkakaa olemaan valkovenäläisiä, meillä on Neuvostoliiton aikaan muistuttava liitto. Kun Valko-Venäjä on kuollut niin paljon esillä viime vuosina uutisissa, niin usein näkyy se punavihreä lippu, niin sehän on mallinnettu Valko-Venäjän neuvostoajan lipusta. Federaation lipusta, kyllä joo, juuri näin. Se on aivan totta. Et siinä mielessä Valko-Venäjän jännä juttu, se on tietyllä tavalla Neuvostoliiton ulkomuseo. Siellä on säilynyt niitä paljon näitä. Niin, kun siellähän Valko-Venäjällähän on KGB edelleen. Kyllä, KGB vielä ja se perushallinto, se on tämä maataloustilat ja näin, niin nämä on, siis siellä on se vanha ja säilynyt, ja sitä on pidetty kunnossa. Joo. Se on ihan toista kuin Venäjällä, jossa maaseutu on päästetty vähän rappeen. Joo, mutta... No sitten lisäksi, kun mainitsit tämän KGB, niin sekin olisi ollut tämmöinen markkinointikikka, että Lukašenka markkinoidu itsensä miljoonille
Venäjän federaation asukkaille teidän tulevana johtajana, että minä palautan KGB teidän kaupunkien ja kylien teille ja kaduille. Kyllä, se on. Ja jos, hänellä on tämmöinen. Ja niin sano vaan. Joo, ei, tämä on ihan totta, että hän pyrki tämmöisen että NS-positiivisten neuvostoasioiden niin. Ja sitten yksi mitä mä mietin, nyt oli niin semmoinenkin asia, mitä miettii, että jos kuvitellaan nyt oikeasti, että se kaikki olisi lähtenyt tapahtumaan, että Valko-Venäjä tasavalta olisi tehnyt ainakin maailman lähihistorian suurimman valtion alueen laajentumisen aina Tyynenmeren rannoille asti. Ja muistetaan sekin vielä, jos mä saan mainita, että säkin varmasti muistat sen ajan, kun Ysärin lopulla oli tällaista pahvaa, oli digitalisaatiota puhuttiin, oli digi-tv yleistyi, internet yleistyi, niin kuvitellaan, että tämä kaikki, se Valko-Venäjän laajentuminen olisi tapahtunut käytännössä suorassa lähetyksessä sekä TVn että myöskin netin puolella. Sekin sanoit, että silloin se seurasi Venäjän tilannetta Ysärin lopulla, että se näytti aika heikolle, niin jos kuvitellaan, että se olisi mennyt vielä heikommaksi, ja sitten sitä kautta Valko-Venäjä laajentunut vähän ylitse tosta niin. Vaan, niin se olisi ollut hyvin sanotaanko aika hyvinkin, ennen sanoisin hämmentävä, mutta hyvin semmoinen erikoinen tilanne. Joo, no sitähän Moskovassa pietti, että se on naurettava, että tuommoinen pieni valtio rupeaa havittelemaan se presidenttiyttä. Mutta tosiaan ne haluaa muistuttaa 90-luvun lopussa, niin siellä oli semmoinen valtiollinen, ei nyt sano anarkia, mutta vähän niin kuin hälläväliä tunnelma. Ja liittyen siihen, että presidentti oli sairas, joutui pitkiä aikaa olemaan sairaalassa, ja sitten valtaa käytti sitten aina joku muu hänen tyttärensä tai sitten joku, joka oli hänelle sitten lähellä. Et siinä mielessä se oli tilanne, jossa tosiaan puhuttiin Venäjän hajoamisesta tai sitten ikään kuin myös siitä, että miten se olisi Lukashenkosta tulee presidentti tai jotain muuta. Mutta niin kuin tiedämme, niin sehän meni puihin. Mutta lähinnä lähtökohtana oli se, että Moskovan poliittinen eliitti piti sitä sietämättömänä sitä ajatusta, että ei sitä mitään tulisi niin. Sano Lukashenko tänne. Niin, mutta sitten se, niin kuin sanoin, että tässä vaihtoehtoisessa aikajanassa, Valko-Venäjä vähän niin kuin jyrää Venäjän federaation, niin sen Venäjän federaation yhteiskunnallisen hankalan tilanteen olisi olla vieläkin pahempi. Että sitten olisi ollut Lukashenkalla olisi ollut vielä vahvemmat argumentit yrittäminen markkinoida itsensä Jeltsinin seuraajana. Kyllä. Mutta sitten on miettiä, että jos kuvitellaan, että Valko-Venäjä olisi vähän niin kuin jyrännyt Venäjän federaation pois maailman kartoilta ja laajentunut tuonne Tyynelle merelle asti, niin kumpi olisi sitten ollut pääkaupunkina? Olisiko Minski jatkanut ja Moskova tullut tämmöiseksi vähän niin kuin New Yorkin tapaisiksi talouskeskukseksi? No joo, mutta tavallaan Neuvostoliiton aikanahan tilanne oli siinä mielessä, että nehän oli Lukashenko oli Neuvostoliiton lapsi. Että se tietysti keskuksella olisi toiminut Moskova. Se on lähinnä vaan se, että hän saisi sen personaaliunionissa sitten Venäjän presidenttiyden. Koska se tosiaan tilanne oli se, että se oli niin, maa oli ajelehti. Oligarkit vei rahat ja kaikki siltä, että ei sitä kansallista yhteistä hyvää pystytä puolustamaan. Aivan. Se on. Hei, mä oon pahoillut, mutta täytyy pitää kohta lopettaa tämä keskustelu, koska mulla alkaa seuraava kokous ihan hyvin pian. Niin joo, mutta pyydän anteeksi. Otetaan vielä viimeinen kysymys tässä. No joo, mutta semmoinen vielä, että mitä se olisi vaikuttanut ylipäätään Suomen ja Valko-Venäjän, Suomen idän suhteisiin, jos voisi konkreettisesti
raja-asemilla Suomessa toiselle puolelle ilmestynytkin punavihreä lippu trikolorin sijaan? No se on vaikea sanoa, mutta kai mehän, meillähän on se tyyli, että kaikista selvitään aina ja kaikkien kanssa tullaan toimeen, se valtio etu ratkaisee. Mutta hei, mä haluan kiittää arvoisia haastattelijaa, arvoisia kuuntelijoita ja katselijoita. Pahoittelen, että tämä kuvanlaatu ei ole niin kauhean hyvä. Joo. Toivotan teille erittäin hyvää päivää ja tsemppiä ja hyvää mieltä. Kiitoksia oikein mun puolesta. Ja tämän sanotte, että julkaisitte oikein mielenkiintoisen kirjan, josta riittäisi juttua vaikka kuinka moneksi, tunniksi konsanaan. Näin. Kiitoksia. Ja kiitos. Tämä on hieno homma, kun tämmöistä sivistävää niin kanavaa pidetään yli. Tsemppiä ja hyvää mieltä. Joo. Kiitoksia ja sitten myös sanon omasta puolestani, että aikajana useampaa pohditaan podcastille on jatkoa tulossa tässä loppukesän aikana, että olkaa ihmeessä niin sanotusti onlinein puolella. Se on moro moro. Olkaa kuulla. Kiitos sinulle. Kiitos. Joo, sitten terve. Tässä Altion näköisellä vaihteeksi myöskin ihan omalla naamallaan. Joo, tuossa ton podcastin tekemisessä tuli eteen sekä varsinaisessa tuotannossa että sitten myöskin jälkituotannossa sitten melkoisia teknisiä haasteita ja näin päin pois. Ei saatu kuvan kanssa sittenkään niin Arto Lukkasta näkymään, mutta pääasia, että ääni kuuluu, että hänellä on ihan tunnistettava ääni, ainakin niillä, jotka on paljon Venäjään liittyvää uutisointia seuranneet viime vuosina. Ja sitten lisäksi vaikka tuossa podcastin aikana mainitsin, että oli kolme aihetta tarkoitus käsitellä, niin se kolmas aihe jäi käsittelemättä ja se liittyy suoraan sanoen siihen, että mitä jos 1800-luvun puolellakin ja miksei sen jälkeenkin, niin Puola olisi säilyttänyt ylipäätään asemansa itsenäisenä valtiona, kun se 1795 katosi maailman kartolta, niin jos se olisi säilyttänyt olemassaolonsa 1800-luvun puolellakin ja sitten se olisi pystynyt pitämään hallussaan hyvinkin laajoja alueita nykyisen Valko-Venäjän alueista, niin minkälaista se seutu olisi voinut olla, niin mä ajattelen näin, että jos silloinen Puola Liettuan kaksoismonarkia olisi säilynyt 1800-luvun puolellakin pohjoisemman Euroopan alueella, niin sitten ehkä varsinkin Puolan kielen asema olisi ollut paljon näkyvämpi ja kuuluvampi tämän nykyisen Valko-Venäjän alueella, koska oikeastaan tänäkin päivänä itse asiassa nykyisen Valko-Venäjän alueella on laaja, suurehko puolankielinen vähemmistö, josta tässä kirjassa mainintaa on, tuntematon Valko-Venäjä, Arto Lukkasen kirjoittama sellainen, niin voisi olla tämän Valko-Venäjän seudut, nykyiset sellaiset, olla hyvinkin paljon enemmän niin puolankielisiä sellaisia, mutta varmaankin Valko-Venäjän oma nimikkokieli olisi voinut säilyä olemassaolossa, mutta laajassa mitassa niin puolan kielellä voisi voinut olla paljon vahvempi asema noissa osissa pohjoisempaa Eurooppaa 1800-luvulla ja ehkä sen jälkeenkin. Mutta tällässä se välillä on tekniikan parissa, että tällaisia kömmähdyksiä tulee. Mä pahoittelen suuresti ja mä koitan nyt tulevissa jaksoissa niin saada tämän tekniikkapuolen skulaamaan paljon, paljon paremmin. Mutta eipä tässä enempää, että toivottavasti tykkäsitte tästä uusimmasta osasesta. Oli oikein mukava saada pitkästä aikaa kovalla vaivalla tämä homma niin sanottu maaliin ja sitten ehkä nyt tämän loppukesän aikana koetan sitten
lisää sisältöä aikaan saada. Ja ehkä jopa tänne mun omaan kotiinkin saisin jonkun vierailemaan. Sellaisiakin suunnitelmia mulla on. Mutta eipä muuta kuin paljon enempää, että kiitoksia vielä kerran mukana olostanne ja saa myöskin ehkä tähän kirjaan tutustua joko ihan ostamisen kautta tai ainakin kirjastosta lainaamisen kautta. Tämä on niin kuin tuossakin tuossa ääniversiossa sanoin, että tämä on melkoinen mammutti tämä kirja. Tässä liittää hyvin paljon tutkittavaa ja luettavaa. Joo. Mutta eipä tämän enempää, että ei muuta kuin oikein mukavaa tulevaa viikonloppua teille kaikille ja olkaa ihmeessäkin ja mukana, niin tämän aikajana useampaa pohditaan podcastin kuin muutenkin tämän allekirjoittaneen, eli Althin vaihtoehtoista historiaa YouTube-kanavan meisingeissä. Joo, se on moro. Joo, ja kannattaa lukea tätä kirjaa, jos vain on mahdollista. Joo. Hehehe.